Terve Jukka. Sulla on tämmönen auto. Kuulet sä, että kun kone on käynnissä. Ihan totta. Siis niin hiljainen. Eikä ole hiljainen käynti aina. Joo. Sä mahut sinne kuitenkin, sä oot ihan isokokoinen mies. Tämähän on tämmönen kaksipaikkainen urheiluauto. Joo. Onko sä ollut tyytyväinen? Oon, mä oon ollut tosi tyytyväinen, että kaupunkiajossa niin tää on tosi kätevää, että ei tule savua eikä tule melua ja eikä jää jalkoihin. Että vähän on pienet patterit, että siinä tarvitaan vielä suomalaista tutkimus- ja kehitystyötä, että saadaan noin patterit toimii paremmin. Niin, no mutta sitähän teillä Espoossa varmaan on. No joo, tää on semmoinen kehityshanke, että tässä on Aalto-yliopisto ja Fortum ja Valmet sitten mukana. Ja musta Espooseen sopii hyvin, että Think City on tämän auton nimi, niin Think sopii hyvin Espooseen mun mielestä. Okei. Ja kaupunginjohtajalle. Ilman muuta. Tää on sun virka-auto vai? Ja tää on mun työsuhdeauto, että kyllä meillä virka-auto on vielä. Että sit kun on pidempiä matkoja, niin, niin käytetään sitä. Mutta kyllä mä tällä kaikki kaupunkiajat hoidan. Että. Noniin, ja muut kaupunginjohtajat on kateellisia. No ei, siitä mä en ole ihan varma, mutta kyllä tämä niin hyvin toimii, että vaikka tämä on kaksipaikkainen, niin kauppakassina toimii tosi hyvin. Ja jos poja vie lätkäharjoituksiin, niin kassi mahtuu tuohon taakse hyvin. Ja kyllä tämä on niin pikantti niin kuin vaikutus tulee, kun sä ajat siihen edustusaudien rivistöön. Et nyt oli lauantaina Emma Gaala Baron Areenalla, niin kun muut tuli limousinilla, niin mä tulin tällä. Niin kyllä se keräsi aika paljon huomiota. Aika ihana. Siis kauaksi tällaisella ajaa yhdellä latauksella? 160 kilsaa pääsee yhdellä latauksella. Että tietenkin vähän enemmän saisi olla, mutta tämä on aika helppo ladata. Että sulla on sitten vaan normaali tommonen lämmitystolppa. Ja siihen vaan töpseli, niin se lataa siitä. Ja se on jossain täällä se? Siinä on bensatankki, että siihen kytketään vaan pistoke, niin sillä pääsee eteenpäin. Joo. Ja ihan normaali virta lähtee sitä no joo, pitää olla vain 10 amperin sulake siinä töpselissä, mihin se laittaa kiinni. Mutta kyllä mä kaiken kaikkiaan olen ollut tyytyväinen. Ja tietenkin se on niinku hienoa, että se on täysin päästötön. Että me voidaan ladata tätä meidän varikon pihalla. Siinä on aurinkopaneelit on siellä varikon katolla, että aurinkovoimalla pystyy akut lataamaan. Että kyllä mä oon melko varma, että on tulevaisuutta. Että mä nyt olen tämmöinen koekäyttäjä. Niin. Ja mä oikeasti mietin, että onko tällä niinku hyötyä niin kuin Espoossa sitten meidän rakenteille tulevaisuudessa. Että kun meillä on 5 aluekeskusta, niin pystyisikö tällä liikkumaan niiden välimatkat hyvin. Ja pitäisikö semmoinen kaupunkirakenne saada aikaan, että sähköautolla hyvin pääsisi. Niin kyllä mä oon melko varma, että tämmöisiä tulevaisuudessa tulee olemaan enemmän. Joo. Pääseekö tällä lumivallin yli? Kyllä täällä on talvi. Että jos on oikein kovat pakkaset yli 20 astetta, niin silloin näyttää olevan, että energian kulutus on vähän suurempaa. Mutta muuten tää on ollut täysin talvikäyttöinen, että ei ole ollut mitään hankaluuksia. No koska näistä saadaan sellaisia, että Nurmijärvelle asti uskaltaa lähteä? No kyllä mä luulen, että se etenee nyt nopeasti. Että jos mä ajattelen vaikka Aasiaa tai Kiinaa, niin hän on tehnyt jo päätöksiä, että siellä on isoissa kaupungeissa niin tulee miljoonia tämmöisiä käyttöön jo ensi vuonna. Että kyllä mä luulen, että se etenee ja musta on hienoa, että Uudenkaupungin tehtaalla Valmetkin tekee näihin liittyvää tuotekehitystä. Että siinä voisi olla sellaisia osa-alueita, missä tarvitaan sitten uutta suomalaista osaamista. Joo. Pannaan ensin käyntiin, kun ei käyntiääntä ei aina kuule, niin täytyy olla tarkempana. Mutta sen kyllä huomaa sitten, kun nostaa kaasupoljinta. No niin. Tässä on automaattivaihteet ja on tää kyllä hiljainen. Ja täällä saa hyvät kyydit.